Euroopan mestari edelleen, että sitä ei ole vielä, vaikka hän ei ole sitä puolustusta tehnyt, niin häntä on pidetty edelleen Euroopan mestari. Ja mikä se on Jokisen Nikon tilanne, onko hän tippunut listalta? No Jokinen ei löydy listalta, siinä ilmeisesti kysymys siitä, että hän on vaihtanut sarjaa alaspäin, että hän nyrkkeilee nykyään keskisarjassa ja keskisarjan otteluita ei ole ollut niin paljon, että olisi rankattu. Ylemmän keskisarjan listalla hän oli joku aika sitten, mutta viimeisellä listalla, mitä mä katsoin, niin sieltä mä en löytänyt Jokista ollenkaan. Mutta tänään ja Haapoja jos... tietenkin on vielä listalla. Siinä oli oikea rivasta vastaan. Hieno suoritus. Kyllä, ja näin laskee Haruda lukua. Seuraava Euroopan listalainen, Matias Laitinen. Kyllä, Matias Laitinen, kuopiolainen nuori mies. Antaa nyrkkeilykoulua Nigerian miehelle ja nyt katsotaan sitten, pitääkö Laitisella maltti vai juokseeko hän sitten Haruda vastaiskuun kokemattomuutta. Useinhan on nähty, että näillä Afrikan miehillä, kun heitä pääsee kunnolla tällämään, niin menee luonne, mutta Haruda ainakin... Ja turhautuu voimakkaasti. Niin, mutta Haruda ainakin yrittää, että siitä taas kova isku vasta. Haruda kyllä kauho ohi. Toi on turhauttavaa, kun kaveri on noin nopea jaloilla. Vasen oikea Laitiselta. Ai, ja tämä ottelu päättyy tähän. Tämä päättyy tähän. Oli upea suoritus Laitiselta. Laitinen ottaa kovimmat vetelit tänä iltana tässä. Olavinlinnan kehässä ja saa nähdä, saako Haruda jatkossa ennen kovin montaa matsia. En tiedä, vaikea on. Debyytti aloittelevalle suomalaiselle, jokin lahjakkaalle, niin tyrmäyksellä, niin ei se nyt hirveän iso meritti ole. Ei ole tietysti, että debyytti ja heti